Poliisitutkinnan tulos ei enää ole yllätys. Kerran toisensa jälkeen on todettu, että iskujen takana ovat saatanan palvojiksi itseään nimittävät nuoret. Norja on eräs maailman johtavia evankelis-luterilaisia maita ja kirkolla on vahva asema norjalaisessa yhteiskunnassa. 88% kansalaisista kuuluu kirkkoon, yli 80% lapsista kastetaan ja kirkosta ulos ilmoittautuneiden määrä on laskenut yli puolella 1970-luvulta lähtien. Jos kristilliset arvot ovat Norjassa kunniassa, niin saatanalliset arvot ja niin sanotut saatananpalvojat ovat myös tulleet viime vuosina yhä näkyvämmin esille. Lähes joka kuukausi Norjassa poltetaan kirkkoja ja kirkkojen tuhopolttojen takana ovat saatananpalvojat, osoittavat poliisitutkimukset. Lähes joka kuukausi Norjassa häväistään myös hautausmaita, kaadetaan hautakiviä ja revitään irti ristejä. Tuhotöiden takana ovat saatananpalvojat ja heidän sympatisojansa. Gott och ont är ju en definitionssak då. Och per dato är det kristna som har huvudrätt på att säga vad som är gott och ont. Och de flesta är väl eniga om att kyrka har utfört mycket mer ont än gott. Jag må nästan säga att jag misstår både mål och medel. När jag fick se det sånt som det var. Den låg ju över ända här och här var bolten. Men jag förstår bara inte att det går an sånt. Det begriper inte. Black metal ja death metal musiikki esittävät keskeistä roolia saatananpalvojien kulttuurissa ja seremoniamenoissa. Saatananpalvojien musiikkikauppoja on useita ja parhaiten niissä myy norjalainen death ja black metal musiikki. Norjan poliisi on ilmoittanut tuntevansa hyvin saatananpalvojat ja heidän liikkeensä ja varoittanut heitä uusista tuhotöistä. Ja tästä huolimatta kirkkoja palaa ja uusia hautausmaita tuhoutuu, viimeksi viime sunnuntain vastaisena yönä Etelä-Norjassa Luodaalissa. Keitä saatananpalvojat sitten ovat? Vissa problem med tillpassning i samfunnet. Kanske det som någon vill betegna som en tapers. Yhteydenpito muihin saatananpalvojiin on myös käynyt viime aikoina yhä helpommaksi. Internetissä saatana on hiiren painalluksen päässä ja verkosto avaa saatananpalvojille maailmanlaajuiset mahdollisuudet yhteydenpitoon. Internetistä voi myös ostaa erilaista seremoniavälineistöä, kuten tikareja ja miekkoja, ja maksaa dollareissa. Kai se vähän järkytti. Saatananpalvojat, helvetin enkelit ja hakaristipunkkarit todistavat oikeastaan, että yhteiskunta on paljon vähemmän maallistunut kuin me uskottelemme itsellemme. Jos joku haluaa todella järkyttää meitä, pitää ottaa käyttöön kristillinen mytologia. Pelote osuu suoraan maaliin. Uskona sallivammaksi ja sallivammaksi nuorison luonnolliselle kapinalle on vaikea löytää purkautumisteitä ja saatanan palvonta näyttää olevan sellainen, joka herättää riittävää huomiota. Norjan poliisi sanoo, että kirkkoja polttavia rikollisia on reilut 100. Liikkeen synnyttämän nuorisotrendin vaikutuspiirissä on tuhansia koululaisia. Suomessa saatananpalvojia on kymmenkunta. Kirkon tutkimuskeskus sanoo lisäksi, että meillä on noin 10 ryhmää, joissa on yhteensä vajaa 100 orjamaisesti tottelevaa murrosikäistä. Samoin kuin Norjan iskuissa, heitä johtaa vallanhaluinen aikuinen. He ovat sellaisia, jotka ovat pyrkineet menestymään monissa muissa organisaatioissa ja usein vielä perinteisissä uskonnollisissakin organisaatioissa. Ja sitten he perustavat oman ja jäsenillä on vähän samaa taipumusta. Mikään muu maa ei ole uskontorakenteeltaan niin lähellä Suomea kuin Norja.
Tapio Lampisen mielestä ratkaisevia eroja radikaalimmalle yhteiskunta- ja uskontokapinalle on kaksi. Norjan hyvä taloustilanne tekee syrjäytymisen räikeämmäksi. Myös herätysliikkeet ovat rajumpia kuin Suomessa. Joskus on sanottu, että koko tämä saatanan palvonta on tiettyjen uskonnollisten piirien luomus siinä mielessä, että he ovat reagoineet tiettyihin ilmiöihin ja luoneet sitten tämmöisen uhkakuvan, että on olemassa tämmöinen laajalle levinnyt saatanan palvonta. Ja siitä nämä mukana olevat ovat innostuneet entistä enemmän, koska heidän kapinansa on tullut hyväksytyksi. Perinteisesti ääriliikkeet ovat kukkineet talousmahti USA:n konservatiivisessa ilmapiirissä. Kakkoseksi nousseille talousjätille ne sen sijaan ovat uutta. Sodan jälkeen Japanissa on tapahtunut voimakas taloudellinen kehitys, johon on liittynyt tällainen voimakas tarve menestyä, päteä. Ja nämä liikkeet ovat olleet tällainen väylä, jossa tämä päteminen on voinut myös tavallisten ihmisten osalta toteutua. Ja